Mihin sä meet? Mä vaan katsoin, että kun täällä on jotain kohtaa, mitä mä näin. Oi vittu! Mitä tässä? Eikä mä kun toisen näköjään. Ei vittu. Niitä tulee. Näitä näppää vielä ollenkaan. Siis mä ajattelin, että näppää vielä ollenkaan. Kaks Dragon Heartia paljon tässä? Bruutti tulee. Miks mä menin tänne? Mä en tiedä, miksi sä menit sinne. Ei vittu. Mä kysyin sulta, miksi sä meet sinne. Vittu, nyt mennään. Enä vittu puhu sitä äkönehattia, ei! Vittu, mä lopetan. Mä, ei, mitä helppiä tää on? Kulutit se kolman, niin. On kolmen äkönehattia tässä. No, etsitään vaan joku sitten nuotio. Ah, siinä on kaikkien rakastama sumumuuri. Jaha. No niin. Mä tarvitsen muuten tietää, mitä se tulee. Tässä täytyy tulla pomotappelu. Mä joskus katsoin tota, vähän tätä gameplaytä, kun mä luulen, että mä en tule ikinä pelaamaan tätä peliä. Niin, mä tiedän varmaan, mitä se tulee. Toi näyttää tosi epäilyttävältä. Joo, tää on se tuluhirviä todennäköisesti. Jaha. Dum. Shubni gurat. Tullaan se. Nolla on kerran. Oi vittu, mitähän tää tekee? Eikö mitä mä... Mitä mä sopa tollaan päästä? Miltä kannattaa ammuttaa? Punaiseen tietysti. Kaikissa peleissä ammutaan aina punaiseen. Oi perta! Morgana. Oi. Tää räjähtäviä. Ei vittu. Police, on your knees. Put your hands up now. Ei vittu. Punastaa ihan. Se menee aika laajalle. Että se on ihan mahdoton päästä. Tekniikka ottaa tähän. Tuli ja liike. Mä keksin sen. Vittu. Onko se alhaalla nyt? Ei, kun se ampui jotain yhden raketin. Nyt se suuttu. Rootrottia tulee. Joo, mulla on maan infekti. Mulla on päivyskin. Mitä sä palasit? Mä vaan oilskin tonikin, niin se pysy siitä. Missä flyppeni on? Mä oon menossa hyökkää. Sano kun tarvit hiiliä. Mä pistän hiilin tähän näin. Okei, bro. Varokaa. Tulee tommosia. Ai. Tulee taas näitä kirppikkeitä. Mä oon vähän jumissa täällä. Useamman. Ui saatana. Sapu granaatin heittimellä. Mitä on hullua? Menen lähemmäs.
saa selästä saa... Saa vissiin vähän paremmin tätä. Joo. Jos ampuu selkään. Okei, nyt tulee joku Sonic Wave. Roger. Tulee mua ko. Vittu! Nyt se avautu, avaa selkänsä. Jampua selkään, mä jampun tuolla. Nää otti nää pikkuriivit on niinku ihan joku. Vittu, mä juomaan tätä vittua edes. Ei vittu! Vittu mä tuolikon. Vittu mä tuolikon. Mä suojele. Yes. Se on ihan kuollut, se on ihan kuollut. Mä laakalla. Mä pikkurunko tulee mun kepelisessä kiinni. Sulla on se agro päällä. Ja sen nimi on Entti. Tolkien pyörii haudassa. Ei tule kuin Yes. Okei, kuoli. Mulla meni kaikki Dragonheartit tohon. Niin mullakin. Mä käytin vaan yhden. Ne vitun pikkuriimit oli koko ajan mun persissäkin. Jollakin on ehkä se agrosormus sormessa tällä hetkellä. Oi saada. Oi vittu, tää oli ihan alka. Quick hands. Oi vittu. Oi vittu. Namilla kolme Dragonheartia jäädä. Joo. Mä vaan rollasin jatkuvasti ja ammuin kaikki mun ammukset monta kertaa siihen. Oi vittu. Mitä me saatiin sitten? Hiiliä. Flippin. Saisi meidän joku treitti hommeli vai? Joo, saatiin jotain. Quick hands. Joo. Mikä se on? Lataa nopeammin. Eli haulikon käyttäjällä pakollinen. Jep. Reload speed. Nice. Äärimmäisen hyödyllinen. Sitten. Äärimmäisen hyödyllinen reload speed. Kyllä. Joo, ne pallot oli jatkuvasti kyllä Flippenin kimpussa. Joo. Pasi pallopää. Ei saanut, en kerinyt edes bossiin kanssa keskittymään, kun jatkuvasti oli joko räjähtävää tai sitten kirves masi pallopäätä siinä vieressä. Niin... Joo. Niin. Kyllä oli. Mutta tää toimii ihan hyvin. Henksi sitten paukutti siihen snipukiväärillä ja mä rollasin ympärille ja suojelin sua ja ammuin sitä isoa önkkiä. Joo. Joo, toi meni hyvin, että mä vedän sen huomioon itteeni ja... Joo, ei oo. Nyt me ollaan Keepers Towerissa. Oho, katoppas. Keeper on tullut. Se on näkyvä kyrkäs. Oho! Okei. Okay. Mitä tapaa?
mitä olit sanomassa? Joo, no ole... Nyt se näyttää vähän erilaiselta. Sai klamydian saman tien tai jotain. Joo. Okei. Mitä se... Mihin sä teleporttasin tänne sisään. Mäkin teleporttasin. Onks tää nyt se labyrinth? You are dead. Ei te ette tänne ulos. Guys. Mitä? Mä kuolin. Jompikumpi teistä kuolleen. Mä kuolin. Nyt mä synnyin. Joo. Rami on tossa kuolleen. Rami ei kestänyt teleporttia. Todennäköisesti ei. Siltä se näytti. Jaha. No niin. Pystyttekö te herättämään mut henkiin? No niinpä tietysti. Mitä? Revive at Stone. Miten sä kuolit? Mä vaan välittömästi teleportin jälkeen kuoli. Mitä on mahdollista? Rami ei niinku kestänyt sitä teleporttia jostain syystä. Revivaatteko niin, mut vai? Ei. Voitteko te... Revive at Stone, eli pitääks me mennä sinne takas sinne? Kato! Tää joku tämmönen... Tää niinku näyttää vähän alienilta. Aika jännä. Tulee mieleen toi alienit. Joo, joo. Vähän. Mut siis me ei varmaan päästä sinne takas nyt revaan, kun... toi teleportti niinku meni kiinni. Täällä istuu joku kuningas. Pystytään nyt liikkumaan. Sä oot mun katsiinissa. En pysty. The core is rotten. The root corrupts everything. Why do you distract the keeper? I'm looking for a man named Ford. Insignificant. Chance of success negligible. Yeah. The guardians are destroyed. The devourer lurks unchecked. The labyrinth erodes daily. And I can behold the tide. On the other hand, your journey is not guaranteed to fail. Very well. Enter and see. You didn't really answer my question. The labyrinth holds all doors and infinite possibilities. If the path you require exists, it lies within. You're no help at all. That's the maximum help I can provide at the moment. All endeavors will fail if I do any more. No, voi vittu. Mit? Okei. Mihin mä nyt joudut? Rami jätettiin törkeästi taas. Ei nuotio. Siinä on checkpoint. Siinä on stone. Mitä? Ei olla enää Kansasissa. Jep. Trait unlocked. Keeper's blessing. Vaan trollaan. No, herätetään nyt rituaalilla Rami henki. Jaa, eli siis onko tässä nyt... Tää on jonkinlainen nexus, mistä pitäisi availla ovia toisiin paikkoihin. Jotta voi tuota jonkun muinaisen pahan. Tai jotain sinne päin. Mä oon tämmönen Dreamworldi ulkottuvuus. Se kaks kerralla menee, ei pysty. Mä yritin mennä henksin jälkeen viimeksi ja sitä ei tullut, no se ei oikein onnistunut. Niin, se ehkä se on turvallista vaan kerrallaan. No, onko tässä niinku vähän niinku valinta sitten? Voidaan valita, että ketä me lähdetään jahtaa. Mutta... Ei meillä oo, meidän täytyy avata varmaan nämä paikat täällä näin. Meillä ei oo nyt niinku
Mut niinku, että nyt jos toisella puolella on kans joku ovi, mennään sinne. Tässä on varmaan niin, monessa... Se vaatii kun toisen esineen. Joo. Niin, tota, no, niin. Okei, se on kultaista valoa. Pitääkö sinne mennä? Kaiketi juu. Joo. No tää on melkoinen alku. Oi oi. Pelastajat saapui sisään. Great King, I did not expect... Juu, totta kai. You are not he. Pahus. Yes, I am. Yet you have opened the gates. That's right, I'm the king. It must be. Forgive my confusion, unheralded one. Miksi kaikki alienit puhuu englantia? Honor the sands of the eastern wind, itinerant one. Whatever your purpose, we are blessed by your presence. What are you exactly? I am Akari, magnificent one. Keeper of the truth. Steward of the ancient ways. Servant of the new. I'm looking for someone like me. His name is Ford. Surely there are none like you, inimitable one. That's At true. Least I, like. I know none of that name or description. There is one who might know, but he is not one to give information willingly. Except perhaps to another Nui. joo, hyviä vaihtoehtoja. Who do you think? If I have to, I'll make him tell me. Yes. Perhaps you are the one after all. You seek Aslan. The Undying King. Ah, pahut. But I warn you. Challenging him will not be easy. No, he didn't. Take caution. You seem eager for me to meet Aslan. Why? Like all Akari, I am only eager to see the Guardian restored and the planet reborn. Oh, discerning one, it is my joy then, my great honor. To help you find the Nui who was alive when said Guardian fell. Where can I find Aslan? He rules from the Citadel. In the canyons beyond the Black Sun Gate. The gate has been sealed since time forgotten. Oh, but no doubt you will find a way, Dynamic One. Dynamic One? How many other Nui are None. There? None. Only one has there ever been since the days of the Guardian. Lightning. Your arrival is unprecedented. Portentous. Farewell. Go well, enlightened one. Ai että, heti kun tulee sisään, niin saa ylistystä. Oi oi oi. Nähän toi, pystyyköhän se ostaa jotain? Pystyyköhän ostaa jotain? Hei, mä saan aktivoitua tän kiven. No niin. Ai että. Kyllä tekee hyvää, kun yhdistetään tollain, kun tulee sisään ovesta. Kyllä, ego kasvaa sillä lailla niin, että hipoo jo taivaita. Niin, me ollaan oikein jumalia. Niin. Se palvo kuvarsi meille ja... Tai no mulle ei ollut siinä vielä, mutta... Mä en tiedä teistä, mitä se teet näkee, mutta... Tämähän on selkeä jumala. Niin. Tää on vähän niinku Fallout nyt.
tuli tämmöseen. Mulla on jossain lähi-idässä. World Warkeri, stamina kosti ja... Okei, okay. Uusi treitti. Stamina kosti ja... Treitti ei voi tulla enää. Okei, okay, tuolla on kaikki... ready ja active skulla ja tuolla oikealla. Niillä on tommoset... Onks noin jousipyssyt vai? Deceiver's Band löyty. Tää ei ole hirveen paha. Tää ei oo hirveen paha. Miten se slide tehtiin? Miten se slide tehtiin? Niin, toi on kyllä aika slide. Pitäis muistaa tehdä slidea sitten. Miten se tehdään? Se on niinku juoksee ja... Crouch. Painaa tota crouchia. Ja kun crouch on tässä altti. Joo, okei. Okei. Se on ihan muuten hyvä, mutta se on kestää vaan 10 sekuntia ja sit se on niinku sulla, että sun pitää tehdä se aina se toi crouchi slide. Älkää vielä kampua, mennään kataa, on nähdä kun nää avaa tulee meihin eikö. We come in peace. Joo, ei ne tykää koiria. This is my boomstick. Nää ei oo kyllä ystävällisiä. Joo, ei oikein ollu. No. Mennään sitten murhaamaan alkuasukkaita. Niinku historiassa ennenkin otti. Niin, amerikkalaisia historian perinteitä pitää noudattaa, vai miten se oli? Niin. Tai koko maailman historian perinteitä. Joo, kyllä. Niin, hajota hallitse. Jälleen rakenna. tai hajota ja jätä jälkeen se pelkkää tuhoa. Niin. Koira. Joo, mä oon enemmän kyllä kissa-ihmisiä, että mua ei tää koirien lahkuna oikein haittaa. Etenkin jos ne on Miyazakin koiria. Jaha. Checkpointille vaan. No niin. No niin. Aika jänniä. Ei me muuta lääkkiä. Tuo nelossa toi muuta lääkkiä. Tässä on tämmönen... Täällä on kaksi jalkkaa, neljä kättä. Joo. Concourse of the Sun. Kuulostaa vähän epäilyttä. Tää näyttää niin siltä uudelta amnesialta nyt. Minulle tulee vähän itse alieninkin tästä mieleen. Joo. Mm. Onko se joku ovi? Siltä se näyttää. Tulkaas kattoo. Tulee. Täällä on jotain radioaktiivisia kavereita. Niin. Jolla on sädeaseita. Ai, se oli oma. Tulee! Oho! Takaa tulee. Heti vaan pilet. Mä kuolen niin. Hiiliä. Mitä tulee? Joo, mä meitä tapoin itteni.
plasmaase. Saankohan me tommonen käyttö jossain vaiheessa? Voisi olla se kiva. Mikä se meidän kauppalista on? Kaasukranaatteja ja vasemmalta tulee. Tulee. Flippeni on ihan kuollu. Hiiriä. No just laitaan toi. Räkänen harti. Henksi, sä oot ottanut osuma. Tuolla on sit kaukana joku. Pitkä jalka. Tää menee yleensä, että on. Tää menee. Ei mihinkään. Tää menee yläkertaan tää, ties. Haluamme tutkia alakertaa ekaa vai mennäänkö me vaan? Alakerta kuulostaa ihan kivalta. Okei. Joo. Täällä on aikamoinen sokkila tää paikka. Kertaan. Chesti täältä. Takaa tulee. Mä kuolen. Mä oon nokat. Tankki. Palo takaa. Granaatti! Oi vittu. Nice. Hang on! Ai niin. Hiiliä. Kun sulla on kattonut Rami Revata, kun sulla oli tämmönen täkön harttia. On mulla... Joo, okei, okay, mä revaivaan sitten jatkossa. Okay. Te voitte siellä hengata. Nää. Me tullaan perään, kun ei sua uskalla päästää yksi. Mä en tiedä, mikä niinku semmonen OCD on tän lootin suhteen, mutta... se on kumma juttu kans, se on monessa muussa pelissä mulla kans, että kaikki täytyy vaan haalia mukaan, mitä saa. Yeah. Jotkut pelit on pahempia kuin toiset. Niinku jotkut Falloutit esimerkiksi. Joo, mulla käy Bethesdan pelissä sillä, että mä en kukaan pudottaa tavaraa, kun mulla on liikaa tavaraa. Joo. Ah, nää on niinku lukittu, nää... Niin, tämä on niinku pakko mennä pelissä alakerran kautta. Hetkinen, sä avaat jotain lukkoja täällä. Ei, kun nää on näitä tämmösiä, mistä saa luuttia. Ei ne kai mitään, tai niin, ei niistä ainakaan mitään tapahdu. Kuuluisia viimeisiä sanoja. Scrappia ja ironia. Voi toki olla ei väärässä. Ei sitä mitään tapahdu.
No ei ruohonjohdossa ehkä. Oi! Ruohonjohdossa ehkä. Oi! Se oli hyvä, kun se tuli naavalle vielä. Koske sitten se kerran. Oi! No ei ruohonjohdossa. Koske sitten se. Oi! Ja huom, se ei ollut minä, vaan se oli Henry. Niin oli. Tallentui meidän Nikolan kameralle, kun väitin, että ruohoja ei ole sähköä, ja sitten mä sain siitä sähköiskuja. Se tallentui kameralle vielä. Nikola, no koske siihen sitten, jos se... Täällä me oltiin. Joo. No onhan siinä vettä, joten... Periaatteessa. Niin. Nyt on kyllä skräppiä aivan tajuttomassa. Tai siis siinä oli semmonen eläinten semmonen sähköpiikkilanka-aita, ihan mä sillä ruoholla niinku siis koskin sillä ruoholla. Joo. Sä siitä. Monet ovat tehneet tuon saman tuota noin niin virheen. Jotkut pojat myös pissaa siihen niinku sähköpaimeneen. Joo. En nyt yritti saa niinku mua koskemaan siihen. Päätä, no ei se ruohjoida sähköä sitten. Mä tänne koske siihen sitten Henrikon. Niin ui! Kamera vaan tärähti. Kaikkea te ootte tehneet. Mythbusters. Joo, se oli näitä... Se näitä Sivanilta aikaa kuvailtiin. No niin, hieno homma. Takas pojat. Pissin tota... XP potion. Nälkäs te ootte. Joo. No niin. Kyllä sä ehdit pistää sen. Kyllä sä ehdit. Laita vaan. Jaa, eikö tullutkaan bossi? Vielä. No hö. Tää on nappi, joka tekee jotain, mutta ei vielä murehdita sitä. Koska luuttaaminen on tärkein osa tässä pelissä. Niin epäilyttävää, kun ei oo monsuja missään. Joo. Ajos kohtaa. Mitäköhän siitä napista tapahtuu? Tuho ja turmio. Tulee karkkipäivä. Toivottavasti nää ei oo hirveen tärkeitä nää laitteet, mitä me ollaan hajotettu. Jotain muinaista pahaa, ne on itse asiassa niinku lukkoja, mikä pitää sitä vangittuna. Niin, nyt se käy niin, että mitä enemmän me ollaan rikottu näitä... Hei, täällä on kivi, jossa on tekstiä. Kaikemisen bossia. Ja se on englantia jostain syystä. It's Line of Undying. Tää on Warhammer 40, niillä on jumalakeisari, joka on kuolemata. Greater civilization. Niin täällä oli joku nappi. Joo. Me ollaan varmaan luutettu tää. Kerro kun aiot painaa. Sanokaa vaan, kun ootte valmiit. Ready. Juu. Sitä vaan. Pistä painaen vaan. Mitä pahaa voisi tapahtua? Punainen valo. Ne hälytysvalo, se on aina hyvä merkki. Aha, ovi avautuu.
Tulee. Oi vittu. Radioaktiivisia tyyppejä tulee. Pistä hiili. Mitä? Joku ampuu mua. Aa, mä tipahdin kanssa. Mikä sieltä tuli jotain muuta porukkaa kanssa paikalla. Oi vittu. Tällin kunno... Kunnon horde päätti taas. Joo. Paska. Hold out until the door opens. Tuli se on hitun parempi. Sitä se oli. Vajan kuulun. Hittu mille. Joo. Joo, joka puolella. Tulee. Antaa pomo tätä näitä. Tätä palkkatuolta kannattaa muuten ampua ne. Niin paketeilla meitä. Hyvä. Plasmaset tyyppi. Pistä hiilin. Tähän nurkkaan. Mun nurkassa hiili. Yes. Who's next? Palkka soturi lähe. Plasmaaseet tyyppejä. Joku vielä elossa. Joku vihu vielä. Tää on puolustustaistelu. One remaining. One remaining. Voilla tuolla käytävissä. Aha, okei. Okay. Quest complete. Ovi aukis. Noniin. Ja täällähän taas. Joo. Tänne alttari. Se on ihan sairasta. Tai en mä tiedä. Se oli tuollaista niinku vaan... Tai nuoli siellä. Nimenomaan ne kestää ihan järkyttävästi ja lyö ihan järkyttävästi. Sitten ei voisi mennä sinne itään länteen. Jep. No, korvaan palkkaa. Thank you.
Mä sain uusia lävistyksiä. Isoja keheitä. Tulen päätä. No niin. Mikäs juttu täällä on? Tää on tämmönen torni, mikä pitää kivaa hyminää. Tuli vähän tommosia säteitä menee tuolla. Vähän niinku henkilöseessä on. Joo. Joo. Okei, ne huomas meidät. Tuleeko biitti? Siitä uutta biittiä vaan pojille. Aika erikoista, että niinku on noin lähellä. Halutaanko me ottaa checkpointti? No, kyllähän se tietenkin... Tai... Uskoisin. Siis me oikeesti lahdattiin ne kaikki ja ryövätään niitten kaikki omaisuus. Jep. Tämmönen mitä valkoinen mies on tehnyt aina. Niin. Täältä tulee... Mites? Mikäs Mekkala? Mikä säppäninkin se täällä? Mikä säppäninkin se? Tulee. Niin, tai siis onhan sitä jokainen sivilisaatio tehnyt jossain vaiheessa. Kaikkihan sitä kuitenkin tekee. Paitsi suomalaiset. Pistän hiiliä. Joo, suomalaiset ei ihan hirveästi ole. Paitsi, paitsi vallottanut Suomen saamelaisilta. Niin, no. Niin, no se. Nää on taas sitten tämmösiä. Että... Niin. Niin. Kuka oli kenenkin ja mikä minkäkin ja... Niin. Niitä voi mennä historiaan loputtomiin sit tutkimaan, mutta... Mutta... Me mentiin tää koko... mappi läpi. Täällä on jotain keltaista. Niin nyt me tullaan siis tähän, sitten... Tää mennään tämä reitti ja sitten todennäköisesti tää tulee sinne ihmeen. Joo, jos katsoo kartasta itse asiassa näkee. Todennäköisesti me tarvitaan se ristipääruuvari siihen niinku